Dun, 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 dun. Anna mä kerron teille, minkä mä voin kertoa siitä. Anna mä kerron teille, minkä mä voin siitä. Ja se menee niin, että itse asiassa en voi kertoa enempää, koska siitä jälki jää. Ja tietääkö kukaan, kuinka paljon merkitsee se, ettei mitään susta ikinä jää. Sä et oo sen enempää kuin minäkään. Sen enempää kuin rauhansilta, joka koittaa asioita järkkää. Sä et oo sen enempää kuin mäkään. Mä koitan vaan pitää rauhaa yllä, koittaa sopua viljellä ja sitä kautta saada kaikki nää lehmät ymmärtää, että mä en tahdo muuta kuin elää elämääni rauhassa miehien kanssa, koska naisiin en luota, paitsi poikkeukset säännössä tekevät paljon enemmän, siitä paljon aidomman, sitä paikkansa pitävän ne on harvassa ne naiset, jotka oikeasti pitävät sanansa, jotka eivät lähde kieroilemaan, eivätkä ole kuin käärmeitä nahalla. Valmiina sua kuristaa tai sua puree johonkin paikkaan arkaan hyötyäkseen siitä jotenkin.